Tervetuloa pelaamaan Globetrotters Blackjackia. Tätä pelataan tyypillisesti pieninä tiimeinä ja tiimillä on yksi yhteinen tabletti tai kännykkä käytössään, jolla koko tiimi sitten pystyy tähän osallistumaan. Ja peliin liitytään Action Track-sovelluksella, jonka saa ladattua ilmatteeksi Google Play tai App Store webbikaupasta ja sitten sovellus vaan käyntiin ja peliin pääsee kirjoittamalla teidän pelin annetun koodin. Noin. Ja sitten ei muuta kuin lataamaan peli. Ja pelin voi käynnistää sitten myöhemminkin, jos niin haluaa. Eli tässä vastaisi sitten myöhemmin, jolloin se löytyy ladatut kansiosta, mutta voi myös aloittaa heti. Ja sitten kirjoitetaan tiimin nimi, esimerkiksi tiimi 1, kun en niin paljon käytä mielikuvitusta ja tosta mukaan. Ja peli tosiaan ensin toivottaa tervetulleeksi ja antaa sitten ohjeet. Nämä voi pikasti lukasta läpi ja mennään tuosta eteenpäin. Ja tämä on ehkä tärkeä huomata, että tässä pelissä on mukana tietokilpailu ja riskinotto, mutta ne yhdistetään silleen hauskasti, että pronssi, hopea ja kultatasolle pääsee, jos pelaa kumpaakin elementtiä sopivasti. Eli tässä pronssitason vaatimukset on 5 oikeaa vastausta ja 2 peräkkäistä blackjack-voittoa. Ja kannattaa tosiaan säästää kysymyksiä ja blackjack-kierroksiakin sinne loppuun, jos vaan pääsee nopeammin kultatasolle, niin siellä saa suuremmat bonukset oikeista vastauksista ja myös blackjack-pöydässä on varulta sitten isommat panokset. Ja peli tosiaan alkaa niin, että tässä näkyy tämä pulmanäppäin, mistä saa aina Globetrotters-kysymyksen. Ja niillä kysymyksillä tienataan sitten pisteitä, peruspisteitä, joita voi sitten käyttää riskielementtinä blackjack-pöydässä ja tasoille pääsemisessä. No niin, nyt mä otin ensimmäisen pulman ja nämä on oletusarvoisesti hitaasti paljastuvia kuvia eri kohteista maailmassa ja pitää arvata sitten ja tietää mahdollisimman nopeasti ne, ja tämä näyttäisi olevan Istanbul. Ja lähetetään vastaus. Ja tosiaan tästä saa sitten pisteitä ajan perusteella. Mä sain tosta 76 pistettä nyt tässä demossani. Sitten tästä, jos mä painan tätä infonappulaa, niin mä näen pelin säännöt uudelleen. Ja myös lopuksi mä näen mun tilanteen, eli nyt mulla on 2 oikeaa vastausta. Eli vielä puuttuu 3 oikeaa vastausta ja 2 peräkkäistä blackjack-voittoa. 5 oikein. No niin, eli ne on vaaditut, kerätty ja nyt ei muuta kuin rohkeasti blackjack-pöytään. Alkukierroksilla voi pelata ihan pienimmällä panoksella 20, en ota turhaa riskiä, kerään vaan ne peräkkäiset voitot. Ja tosta mä voin ottaa 1 lisäkortin. Tässä siitä vielä 17, jäädään siihen. Ja kyllähän tää jakaja nyt pääsee voittamaan, ei muuta kuin jatketaan. Blackjackia. Seuraava, mulla on 16, en uskalla ottaa siihen enempää. Jakaja veti yli, eli nyt mulla on 1 kierrosvoitto. Jos mä nyt voitan, niin mä pääsen pronssitasolle. Sitten mulla on 2 peräkkäistä. Eli katsotaan. No nyt on kyllä vahva tilanne. Mulla on 20 yhteensä. Jakaja veti yli ja mä pääsin pronssitasolle. Hienoa, hienoa. Ja näin tämä peli tosiaan jatkuu ja huipentuu sitten viimeisillä kierroksilla. Täältä salkkunäkymästä näkee sitten montako blackjack-kierrosta on pelattu ja montako oikeaa ja väärää vastausta olet antanut ja mille tasoille olet pelissä tai olette pelissä päässeet. Blackjack-kierroksia normaalisti on 50 ja kysymyksiä 50, mutta pelistä voi olla teillä käytössä hieman eri variaatio. Ja peliaikana tyypillisesti on se tunti ja viimeisillä minuuteilla kannattaa sitten vilkuilla pisteitä, eli tossa
Täältä näkyisi nyt sitten kaikki tiimit, ketkä on mukana ja niiden yhteispisteet. Kannattaa miettiä, että lopuksi, että meneekö vielä ottamaan riskiä viime sekunneilla vai antaako muiden ottaa riskiä ja näin. Ja sitten lopulta paljastuu, että kuka se voittaja oli. Ei muuta kuin hauskaa pelailua ja yrittäkää taktikoida oikein.